Nyt. No niin, tässä nyt ollaan Mäkelän perhe oli ostanut tytöille Seppälästä tämmöset housut. Mä voisin näyttää, että nää on Seppälä, lukee tossa noin varmaankin. Joo. Seppälä on tämmönen, että on niin suomalainen firma ja tää näytän nyt, että näkyy mun naamassa. No niin. Seppälä on suomalainen firma ja tytöille ostettiin tämmöset hienot housut ja tyttö yritti ekaa kerran laittaa housujen lakaan, niin nappi lähti irti. No ei sitten mitään, niin minä sitten otin tytöiltä housuja pois sellaista, niin nehän lähti nämä litsiikin irti tästä. Ja tää on tosiaankin ihan tuliterät housut ja kaupasta ostettu ihan koko rahalla. Ja täällä sanotaan, että 98,7% puuvilla ja 1,3% elastaania ja Made in Kiina. Laatutuote Kiinasta ja nyt näyttelen että miten nämä tapahtuu tämä housussa, niin tällä kun mä otan pikkusen sormen päällä kiinni, niin repeytyy nämä kaikki osat irti tästä ja samaten täältäkö, niin siihen ei oo kunnolla päästy pierasemaan, niin ne on repiä nämä housut. Niin voisin kysellä nyt tästä näin niin Seppälältä niin jonkunlaista tuotevastuuta näistä housuista, että miten tämmösiä paperihousukin kestää paremmin kuin nämä näin. Älkää ostako Seppälän tuotteita. Täältä ei mennyt rikki, ihme juttu, mutta ja se varmaan jostain kohtaa kun otan kiinni, niin ei tarvitse käyttää voimaa, niin nää hajuaa. Täältä vähän tällä lailla näin. Niin tämmösiäkö Seppälä myy sitten ihmisiä? Joo.